isän apua. Eli tänään tulee ensimmäinen virallinen David Me-video. Ja nyt usein te olette tykänneet, että Sofialla ne on pitkiä, joten mä yritän tehdä pitkän. Apua, tää on vaikeeta. Kello on 6 aamulla. Ja mä oon nyt rupeamassa siis valmistautua kouluun. Hiukset mä oon laittanut jo eilen illalla, koska mä en jaksa laittaa niitä tänään mitenkään. Niin ne on nyt jotenkin. Nyt mä siis rupean meikkaa ja jotain, ja sitten mä näyttelen pitkin päivää, että mitä mä teen ja kenen kanssa mä teen ja sitten jotakin muuta. Ja sitten mä näytän vähän myöhemmin, että mitä mulla on päällä. Tällä lailla ne vähän näkyy, joo jee. Joo, apua, mä väsyttää vieläkin. Okei, hei, tuu vähäksi aikaa. Nyt tulee pika suosittely. Eli tämmönen neule, sitten on kaksi toppia päällekkäin ja farkut. Tää on tämmönen tosi pikainen, koska mun pitää lähteä pyörällä kouluun. Mä menen tekemään mun viimeisen fysiikan kokeen koko peruskoulussa. Ja mä osaan ne asiat. Ehkä. Toivottavasti. Ja sitten mulla olisi tänään suunnitelmissa salille mennä Sofian kanssa. Siellä sitten jotain tehdään. Varmaan perusjuttuja. Apua, mä en edes tiedä, mitä mä puhun. Mut nyt kello on vartti yli 7. Mun pitää ruveta laittelemaan ulkovaatteita päälle ja sit mä nousen mun uljaan tunturiratsun selkään ja lähden polkea kohti koulua. Eipä muuta. Apua. Mistä tää sammutetaan? Tosta. Hehehe, välipala-aika. Tuolla on kauhu käytävä. Mitä? Koko ajan. Siis kato, tuolla näkyy. Joo, mutta tämä on vielä pahempi. Oh, siellä on tosi pelottava paikka. Niin siis olemme löytäneet tämän. Tämä on niinku justi sen. Just niinku, että zombille. Sinä, Sofia, eli ne. Ihan joku kuva, että mua on jäänyt. Mä näen näin joku kuva, että mä edelleen. Elikkä tää ei oo My Day-video. Tää on Day in My Shoes. Ei, kun Day with Me. Ahaa! Niin. Se on semmonen. Joo. Mä näen sitten kyllä My Day, eiku Day in My Shoes. No se ei sitten voittaa. Ei voittaa. Niin. Elikkä me päästiin just koulusta. Me päästiin 2 koulusta. Ja nyt me ollaan täällä salilla. Ja tai no, siis pukuhuoneessa. Eka me mennään tonne. Tuolla on semmonen tatami, mä näytän sen sitten kohta. Sitten kun mä oon saanut laitettua kaikki vaatteet päälle, niin tatamilla tehdään kaikkea. Jumpataan. Pilatesta. Niin, pilatesta, aerobikkia, lihaskuntoa. Mitä kaikkea nyt tuleekin. Kun se tulee voittaa. Mä kuulin tänne hänellä lähti, kun sä piersit siellä. Niin siis, noin on kun se on vielä tullut Form Springiin näitä kivoja juttuja. Sen jälkeen me mennään sitten tonne ihan sinne itse kuntosalipuolelle. Sitten me tehdään siellä kumpikin omia juttujamme. Ja mä näyttelen sitten kohta tatamia ja vähän, että millä vaimppamassa, mutta sitä ennen
mä näytän teille, kun mä ostin välipalan itselläni. Tai siis ei. Ei sitä voi sanoa välipalaksi, jos mä syön sen niinku treenin jälkeen. Tadaa! On mun parasta proteiinimakukkaa ikinä. Missä mä oon? Joo. Kun mä oon herkkulakossa ollut 3 viikkoa. Joo, 3 viikkoa. Mä ja mun herkkulakku meni pilalle heti tyyliin ensimmäisenä päivänä. No ei, viikon aikana. Niin tota, siis mä saan limu on sallittu, subit on sallittu, paniinit on sallittu ja wrapit on sallittu. Mut muuten mitenkään niinku tämmöntä, että patukat ei ole sallittu, mut sitten kun taas on proteiinipatukka, niin tää on sallittu. Mutta eka patukka, niinku vaikka tämä onkin energiapatukka, niin tää on eka patukka, mitä mä saan 3 viikkoa. Meissä on kumminkin vähän suklaata. Niin. Mutta tää sieltä 35% proteiinia. Sun kamera on paljon kevempi kuin mun kamera. Mä tiedän. Koska mulla on semmonen tyhmä, niin pikseli myös sun kamera. Mutta mäkin haluan kuvata täällä sun kamera itseäni, että ei vaan. Se voisi nyt sanoa, että mä saan laittaa oikein niitä jokkaan. Joo. Hei! Eli ei oo tullut muuten ikinä mieleen. Mä en oo ikinä näyttänyt teille mun takkia tai kenkiä. Ja nyt tota, mä ajattelin, että täällä pikaisesti mä näytän ne. Eli ei se näy tossa hyvin, kun mä en ikinä ota ulkona sillain kuvia. Täytyy joskus hommata paremmat kuvat teille, mut siis hoi, tämmöstä tommonen ihana takki. Näkyykö se noin päin? Ai niin, sitä se menee ihan uudesti. Mut sitten mun ihanuudet. Siis ei uudet, vaan ihanuudet, niinku tiettikö sillä yhteen. Mun ihanat kengät. Ja jotkut varmaan tietenkin, että mun jalan koko on 3/2. Niin nää ostettiin mulle talvikengiksi Marjoksilta. Eli sama paikka, kun mä näytin silloin teille ne mun tulevat patterikengät. Oh, ei saa pelästy tossa. Niin. Noin niin kuin samasta paikasta. Mä en itse asiassa muualta tilannut. Ja nyt, ai niin juu. Mä näytän teille, minkä näköisenä mä menen tonne. Punastuttaa itteni. Punastuttaa itteni? Niin siis, kun musta tulee ihan punainen. En mä näytä tossa peilissä. Eli mä oon ostanut Kuusamosta tämmötteen. No okei, okay, mä taas videon. Mä en siis, tää on niinku ostettu Kuusamosta. Vastaava kauppa kuin Intersport. Mut sen nimi siellä on niinku Kesport. Sit mulla on ihan jotkut outot kaprit. On nää kaprit, joo. Sitten lenkkarit, joku Pro, mitä tuossa lukee, Pro Limit ja hiukset ponnarilla. Eipä mulla muuta, ei kun aina se tatami. Otetaanko me steppilautoja? Otetaan, tuossa on vähän steppilautoja. Sitten täällä on tää, missä me sitten reenataan. Tai siis se tatami. Ja täällä sit musiikkiraikaa. Tää on kiva paikka. Sanotko paljon tää maksaa, kun kaikki kummiskin kysyy vaikka. Paljon se maksaa siellä? Yksi kerta täällä, niin oisko 7 euroa? 7,5. Niin. Onkohan se opiskelijahinta? Taitaa olla. Elikkä, tai niinku meillä on se 9-kortti, niin se on niinku sillä. Sillä ollaan, tai no meillä on semmoitteet 10-kortit. Mut sit kannattaa käytä kokeilemaan tää paikka Kuntokeidas, Hämeenlinna. Hirveä, kun tuo Sofia pelästyttää koko ajan. Mut nyt mä päästän mun ihanan kameran uinumaan. Uinumaan lokeroon. Aina täällä lukolliset kaapit. Ekstra, ekstra, ekstra. Mutta jos sä pidät sen täällä, niin kameran, niin me ollaan täällä suunnilleen ja hallintoa niin sen pois, koska jos sä haluat kuvata täällä liikkeelle, niin tehdään. Mä oon kyllä näyttänyt mun nää hauviskäällä, joten mä tykin tehdä tällä. Sofia Annero. Kun mä tein silloin siinä yhdessä mun maiden, että tein hauskaa tehdä tälleen. Se oikein. Ja tätä näin. Ja näyttää sitten niin, että mä oikeesti tein, että hauskaa tehdä silleen.
kännykkä mukaan. Mä oon riippuvan musiikista. Ja tosiaan meillä oli se fysiikan koe tänään. Se oli sähköopista. Hirveen piti miettiä, mistä se oli. Mut siis sähköopista. Ja mä en yksinkertaisesti osaa fysiikkaa. Tai kaikki mitä kirjassa sanotaan, mä muistan ulkoa, mutta sitten kun pitäisi soveltaa jotenkin, niin mutta mä olen kuitenkin lukenut paljon, että mulla on odotukset suuret, mutta niin. Sitten, mä en tiedä kiinnostaako teitä yhtään, mitä mä tein tänään koulussa. Meillä oli eka yhteiskuntaoppia ja se kuului muun muassa molempia aineisiin. Sitten meillä oli enkkuu ja meillä on ihan paras enkkuopettaja. Sitten oli se paniikkikoe, ei kun siis fysiikan koe. Ja sitten meillä oli piilossa. Ja sitten mä tulin tänne rentoutuu Med Sofia. Kattokaa nyt sitä. Mä tekee kaikki työtä. Niin, no, kerrankin näin päin. Näin, oikeesti Sofia rehkii täällä. Joo. Sitten mä yritin tehdä tästä pitkän My David. Mä menisin sanoa My Day video, David Me video. Mut eipä tästä sitten niin pitkää tuukkaa, ellei mä sen illalla keksin jotain tosi kivaa. Siis kuvattavaa. Mut todennäköisesti ilta tulee istuessa koneella. Niin kuin aina. Ah. Ja meillä on hulppeat äänentoista laitteet. Kyllä. Sword toxic. Me ehditti ottaa omia leviä mukaan, niin pitää sit soveltaa. Otetaanko kuvia? Mä oon yhden kuvan kanssa. Mulla on yksi täällä, tosi kivasti. Nyt hei kaikki näkee! Mä oon tosiaan. Oi! Vähän magickii, mut nyt... Vähäks aikaa! Vähäks aikaa taas taukoa. Missä? Apua. Nonni, kamerassa mä näytän yhtään mitenkään erilaiselta. Eli nyt me ollaan niinku tehty se ns. Aerobinen osuus. Niinku tästä... Onks tää nyt alkulämmittely vai mitä tää on? Mä en tiiä. No me tehty, mullahan on se alkulämmittely. Se on alkulämmittely. Me tehdään ne on lihaskunta. Aerobikunta on hyvää. Niin. Mutta oikein tähän väliin nyt tanssisyke. Sitten pilates, kun pilates rauhoittaa tavallaan. Joo, elikkä nyt me ruvetaan sit tosi ihan jotain houpaa suotaa juttua. Ei, ei voi sanoa houpaa suotaa, eikä suotaa. Huopaa suotaa. Huopaa suotaa juttua. Saattaa huopaa. Niin, jotain ihan siis, mitä päähän nyt tuleekin, ne ei ole ikinä mitenkään mitään järkeviä. Sitten sen jälkeen me tehdään vähän pilatesta. Tai siis yritetään tehdä pilatesta. Me ei olla mitään... Ammattilaisen. Niin. Olemme amatööriä. Kyllä. Aika isoja amatööriä. Joo. Me ei osata mitään hengitysjuttuja, mitään oikeita tekniikkaa, mut me opetellaan. Ja nyt onni ei ollut meillä myötä. Toi mankka ei tykkää meistä. Joten täytyy tyytyä kännykkämusiikkiin. Paitsi sanotaan vaikka suomiräppiä. Voi soittaa teille vähän esikakkua. Tämmöstä joutuu kuuntelemaan. Te yrittäkää siihen vetää pilatesta. Niin. Ei siinä mitään, jos joku tykkää tosta musiikista, mutta se on pilatekseen ehkä vähän epäsopiva. Joo, apua mun kädet näkee. Mutta... Mä kuvailen taas jossain vaiheessa. Mä en ikinä löytä sitä nappia, mistä toi sammutetaan. Aikata mä löysin se. Heido! Eli nyt me vähän tassittiin tossa. Ja te ette varmaan... Tai niin, te ette tiedä. Mä harrastin 10 vuotta kilpatanssia. Ja mä rakastan lattareita. Ja tuolta levyltä löytyi lattareita. Ja mä tanssin äsken lattareita. Mä rakastan lattareita. Ja mulle tuli hiki lattareista. Ihan vaan tämmönen tässä välissä. Ja nyt siis me aloitetaan pilates, eli sillä tollain.
Ja sitten tehdään kaikkea perusasentoja. Sitten aurinkotervehdys. Okei, toi ei ollut aurinkotervehdys. Mika Sofia aurinkotervehdys. Kuuluuko se pilatekseen vai joukaa? Joukaa. Aurinkotervehdys tällä lailla. Onko se ihan varma, että sä olet kaikille tiedostaan, että tiedät. Ai, mä luulen, että se on joku semmoinen tai jotenkin tollain. Ai, niskaa se tulee. Näytä vajalta. Ne. Mutta joo. Kyllä sä oikeesti näytätkin. Ne. Tänne. Juu. Näytäis meille vähän tanssii. Mäkö? Joo. Kato, täällä on ihan laakaksosia. Mulla on pehmentinen neuvos sulle, koska se on tämmönen nökö. Mulla on ihan kova tämmönen. Mä haluan lähteä viime pätkän, ei muuta mistään minnekään, koska... Joo. Mä saan kuulla tässä vielä. Ei se haittaa. Tää menee. Tää tulee. Tästä kyllä pääsee sun mitään arvostaa sellainen. Mun tytöt näkyisi. Joo. Mut eli nyt pilatesta. Sen asema. Jenna Selma, mikä se on? Mä en tiedä. Nyt hädetään.
kaikki toi äskenen oli sit täyttä vitsiä. Yeah. Ei, kun me oikeesti taas pidin ihan tosissamme. Kyllä. Toi on mennyt kyllä ennen jokkeen. Niin siis me ollaan ihan tolla lailla. Tän joka kerta se menee niinku tohon, niinku, mutta on niinku pelleilyä. Tota niin. Ei kuulu ottaa tosissaan. Niin. Kaikki katsotaan, mitä se Niin, huom, vitsi. Mutta me ollaan vahvoja, niin pystytään pistämään tuommoista. Kyllä! Saatte nauraa! Niin. Niin, me pystytään nauraa itsellemme. Haaaaaa! Video. Tää tulee videolle koko ajan. Oh no. Joo. Nyt alkaa se tilanne. Ei fiilinki musiikkia. Kattokaa nyt tota. Tässä on 5 minuuttia jakkuu jäljellä. Oikeesti? Joo. Oh no. Äkki pois. Moi. Ei taas sinua Ei, me ei sanota moi. Mä taas etin sitä näppäintä. Tää on pakko saada tallennukseen. Kattokaa. 3 viikkoon sokeria. Onks tässä sokeria? Oh. Mä en tiedä. Pakko olla suklaata. Mä rakastan suklaata. Kattokaa. Mä vihaan herkkulakkoa. Viihdyttää. On. Tää on niin hyvä. Mut siis... No ei oo. Kerro mitä tehtiin. Niin siis mä oon tihalla tatamilla. Hei! Taas mä sanoin hei. Vaikka tää jatkuu siitä edellisestä. Joo, siis mä tiedän, että toi edellinen video, tai siis toi äskenen pätkä, loppu kesken. Tosiaan me oltiin silloin vielä salilla ja tosta vaan loppu akku keske. Ihan niinku pam. Tän siis oli siitä varoitettu, mut siis se kamera oli kyllä ilmoittanut siitä loppu akku, mut en mä uskonut sitä. Toi kuulosti ihan tyhmältä. Mut joo siis, mä ehdin kertoa siitä ihanasta suklaapatukasta ja sit siitä, että me oltiin tatamilla. Ja sieltä on jo vähän videookin apua. Ja tota, se, me oltiin siellä tatamilla tosiaan. Sitten siellä tehtiin kaikkea lihaskuntoa, aerobista. Sitten tota, sieltä me mentiin sinne yleiselle puolelle. Sitten siellä tehtiin taas ihan perus lihaskuntoa, mitä se nyt tehdään. Ja nyt minä ja Sofia painotetaan meidän isoihin haboihin. Ja me halutaan meidän selästä semmonen hieno, että se näyttää sitten päätterimekossa hienolta. Me panostetaan nyt niihin ja sitten tietty vatsoja. Ehkä jalkoihinkin pitäisi panostaa, mut... Ei. Joo. Tosiaan lähdettiin sitten sieltä salilta. En muista mihin aikaan kello on nyt. Jotain katsotaan kohta, kun mä näytän kohta koneelta pari juttua. Sitten tota... Oltiin hieman laiskoja. Ja tota... Tosiaan mä oon ottanut jo pyörän käyttöä, mut sit Sofialla ei ollut pyörää, joten mä talutin. Sit mulla oli kaiken maailman kassia siinä pyörän korissa ja tangalla ja se pyörä painoi ihan sairaasti. Ei siinä, kun sitä taluttaa. Mut sitten niinku me ei otsettu mennä tietä pitkin, niin me mentiin lumihangen läpi. Ja tota, lumi hieman upotti. Ja sitten tota, mä jäin sinne vähäksi aikaa jumiin ja sit mä yritin työntää sitä pyörää. Ja ehkä olisi ollut helpompi vaan mennä sitä tietä pitkin. En suosittele ole laiskalla päällä. Eli siis mä suosittelen mennä tietä pitkin. Toi kuulostaa ihan tyhmältä. Ja tää
tää on niin outoa tehdä tätä videota. Outoa puhua niinku itsekseen. Ja... Mut sit Sofia sanoi, että mä niinku totun kyllä. Ja sit tuolta koulusta ei oo hirveesti mitään. Koska en mä kehannut siellä vaan ottaa kameraa ja ruveta puhua itsekseen sillä lailla la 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 la. Se on sulla aika noloa. Tai silloin kun Sofia tekee ja olemme missä tahansa, niin se ei oo noloa kun se kuvaa. Mut siis musta tuntuu ihan hirveen noloa, kun mä otin siellä. Ja sit kun siellä on niin paljon ihmisiä, en mä sit kehannu. On siellä nyt jonkin verran. Sitten sitten kun tultiin kotiin, niin perus mä menin koneelle. Mä oon ollut siitä asti koneella. Mä en tiedä, onko meillä huomiseksi läksyä vai onko meillä mitään. Mä vaan menin koneelle. Sitten mä en löytänyt, Sofia löysi niin ihanat kengät. Se sama marjeks.fi, mistä mä oon kaikki muutkin mun kengät tilannut. Ja mä näytän teille kohta. Ja sit, mun pitää vähän mainostaa. Mitä mun piti mainostaa? Ai niin jo. Mun pitää mainostaa, mä oon tehnyt Forum Springin. Se on siellä, mä en nyt tiedä miten päin tää video tulee sinne, mutta se on joko tuolla laidassa. Tai tuolla laidassa. Se on niinku siellä sivulla. Sen kyllä huomaa. Ja sen mun... Voiko sanoa Forum Spring tyypin nimi? Miten se sanotaan? No kuitenkin se on SS... Estaes una vida. Eli sama kuin tuolla blogilla. Ja kaikki yhteen, mutta sit jokainen erillinen sana alkaa isolla. Sitten sinne paljon kysymyksiä. Ja sitten mä mainostan vielä mun YouTube-kanavaa, eli se on taas sama Estaes una vida. Ja samalla lailla kaikki yhteen ja sitten kaikki eri sanat niin kuin isolla. Mä laitan vielä tonne siitä kirjoitusasusta ton mallin, koska mä oon niin huono selittää. Mulla on tosi surkeeta. Ja niin. Mä taitan näyttää nyt teille ne kengät. Niin, ja sit Sofia jako Facebookissa. Mun seinässä mitään. Tosi sepän jutun, niin mä näytän sen teille. Näin tää irtoo. Oi vitsi, mä oon nero. Toivottavasti mun ihanaa vaatekasa ei näkynyt siinä. Sitten. Siellä näkyy. Täytyy irrottaa latausjohto. Apua! Apua. Mistäs mä saan? Tosta varmaan. Siinä on mun Forum Spring -profiili. Sitten... Oho, siinä olin minä. Missä se on? Ei tuolla, kun mennään alaspäin. Miten tällä mennään alaspäin? Missä on hiiri? Tuossa. No tossa näkyy se kirja tuossa suki. Niin. Tosta laitetaan kaiken maailman kysymyksiä. Sitten mä vastaan parhaani mukaan. Sitten mä muuten tiiän, että on tosi mömmönen toi banneri. Mutta kun se meni semmoitteeksi. Ja sitten ne kengät. Miksi näin näkyy huonosti? Mut siis tommotteet. Mitäs tuossa lukee? Korkeat, mutta tukevat kiilakorkoiset sandaalit. Materiaalina juuttia ja punottua nahka.
jäljitelmä nauhaa. Kannan korkeus on 13 senttiä ja korotusta päkiä alla 4 senttimetriä. Onko hieman ihanat? Ah, Sofia enkeli, kun sä lähetti nää mulle. Siis ei nää kengät nyt tän kuvan. Mä en ollut siis, vaikka mä käyn joka päivä katselemassa tuolla näitä kenkiä, niin silti mä en ollut nähnyt niitä. Mä en ymmärrä miten. Ne oli vaan tullut sinne. Ja sit siellä oli kaikkia muitakin ihania kenkiä. Mä näytän nyt teille se osoitteen vielä. Sanotaanko tätä niinku piilomainonnaksi? Mä en tiedä. Oh, tää on niin kirkas. Missäköhän se näkyy? Tossa. Kaikki pieni jalkaiset naiset, tytöt, tonne. Painakaa toi mielen. Okei. Okay. Apu. Mä en todellakaan osaa tehdä tätä kameraa. Mutta siis, mä vien tän takaisin tonne telineeseen. Elikkäpäs. Tosiaan, nyt mulla on suunnitelmissa tämän blogisuhteen kysymyspostaus. Sitten mä lupaan kuvata mun laukut ja kengät. Mä teen ne yhdessä, koska mulla ei ole hirveästi kenkiä, eikä mulla hirveästi laukkuja. Ja aika usein mun laukusta aika kamalia. Mut en mä käytä niitä, mä käytän tasa yhtä laukkua. Ja sitten mä näin kynnet viime viikonloppuna. Mulla on siitä niinku tulossa juttu, mut kattokaa ne. Ne on nykyään ihan kammottavan näköiset. Niissä oli tommotteet tarrat. Ja sit ne oli pidemmät. Ja sitten kun mulla on UV-keilit ja se UV-uuni, niin mä sitten sillä laitoin ne. Ja sit oli ranskalainen manikyyri mun omista kynsistä, koska ne oli kasvanut. No, ei ne kyllä mitenkään erityisen pitkät ollut, mut kun mun kynnet ei ikinä kasva, niin ne oli silloin pitkät. Niin meni pari päivää, niin ne keelit lähti ja sitten mä laitoin semmoisella tussilla, siis sen valkoisella manikyyritussilla, sen tippipään. Jei, se lähti heti mureneen, vaikka siinä oli sen keeli päällä. Mä en ymmärrä, miksei se ole hyvä. En suositteli, se oli... Mä en muista, mikä se oli, mutta siis mulla tulee kaikki kuvat. Sitten mä näytän teille mun äikän esitelmäkirjan. Oottakaas. Tämmönen. Laila Hietamies siellä jossakin. En tykkää. Meidän pitää tehdä, tänne ei tämän esitelmä, tutkielma. Meidän pitää kertoa siitä kirjailijasta ja sit pitää kertoa tästä jostain näkökulmasta ja vähintäissivuvaatimus on 12 sivua. Ei 12, anteeksi, 7 sivua. Maksimi taisi olla 12. Ja mä en millään saa niin kun tehtyä tätä. Ja se pitäisi palauttaa, oliko se 5.4. Elikkä, ei ihan onna. Sitten pitäisi miettiä, mitä mä aion tehdä köksän siinä lopputyössä, työkokeessa. Viimeinen työkoe ikinä. Ja mä en tiedä yhtään, mitä mä teen. Täytyy sitä miettiä. Sitten, ottakaa vielä. Ainevalintakortti lukio. Ei oo ihan mun juttu. Siis lukio on varmasti mun juttu. Mutta tän täyttäminen ei oo mun juttu. Ja sitten kun otin pitkän matikan, koska mun unelma on matiaopettaja ja siellä on hyötyä pitkästä matikasta. Ja mun mielestä matika on kuitenkin ihan kivaa. Ei se ehkä lempiaineita oo, mutta se on kuitenkin ihan kivaa. Mä sitten otin pitkän matikan. Ja
Sitten kun mä niinku lasken, että kuinka monta kurssia mä oon valinnut, niin joka kerta tulee ihan eri numero. Joku kerta tulee, että mä oon valinnut 80 kurssia, ja sitten tulee taas, että mä oon valinnut 70 kurssia, ja sitten kun pitää olla vähintään 75 kurssia. Niin. Oho, tää on niin vaikea, että mun pitäisi täyttää tää huomiseksi. Eli sekään ei onnistu. Mutta mikäs mulla onnistuisi? No, kyllä mulla aika monikin asia onnistuu. Mä en tiedä mitä mä teen tää ainevalintakortin kanssa. Sano vaan juu, mä unohdin. En mä voi unohtaa sitä. Se olisi hirveet. Ja nyt mä en taaskaan tiedä mitä mä pelisen. Mutta siis... koulustressi ja mä stressaan ihan hirveen helposti ja se ei ole yhtään kivaa. Ja nyt huom. Virallinen kysymys, postaus, kuulutus. Huom. Elikkä laittakaa kysymyksiä sähköpostiin tai Formspringiin tai kommenttiboksiin tai ihan minne tahansa. Ja, mut sit jos te laitatte tonne. Tai minne te ikinä laitatkin sen kysymyksen, niin laittakaa, että haluatteko te sen siihen kysymyspostaukseen. Vai haluatteko te sen niin kuin siihen... Tai siis, että vastaanko mä siihen heti? Mä vastaan aina kaikkiin, mitä mulle laitetaan. Ainakin mä pyrin vastaamaan. Sitten Niin, viikonloppusuunnitelmia. Elikkä lauantaina me mennään Karolle ja Kaisalle viettään tyttöjen Sweet 16 juhlia. Siellä varmaan tulee jotain kuvia otettua. Mut mulla on vaan ongelma, että mä en yhtään tiedä mitä mä laitan päälle. Mulla on vaan niinku farkku ja sit joku kiva paita tai sit mulla on prinsessamekko. Mulla ei niinku mitään siitä väliltä. Mä en ihan oikeesti tiedä mitä mä laitan päälle. Ja sit hiuksista. Mä pääsen huhtikuun puolessa välissä kampaajalle. Ja siellä tehdään mulle niinku siellä kampaajalla tehdään värinpoisto. Sitten värjätään. Mitä mä selitän sen värin teille? Se ei ole niinku vaaleanruskea. Se on ehkä vähän semmonen suklaaruskea. Ja sit mä ainakin haluaisin, että ne laittaa mun kulmat kuntoon. Ne on värittömät ja aika muutottomat. Mä oon antanut niitä vähän kasvaa sillä, että sit ne saa laittaa sillä hienoksi. Mä en kuitenkaan halua semmoita ohuita viivoja. Mä haluan, että kulmakarvat sillä näkyy. Joo. Nyt mun täytyy ruveta hommiin. En mä kyllä oikeesti rupea hommiin. Oikeesti mä menen vaan takas koneelle. Ja laitan tän koneelle. Ja sit mä ootan, että kaikki kommentoitte jotakin. Voitteko me täältä ihan mitä tahansa? Apua, miksi mä sanoin noin? Okei, tää on vielä aika avuton video, mutta mä lupaan parantaa. Okei, nyt yritetään kestää ne tulevat pakkaset ja lumisateet, mitä on sanottu, että tänne tulee. Ja autetaan kesää, syödään lunta. Ja se on mun ohi teille kaikki. Ai niin, mä en oo sit varma, että osaanko mä laittaa näitä kaikkia pikkuvideoita yhteen, mutta... I try my best. Hei doo!